No niin, meillä on haastelussa täällä Salpausselällä maailman sinivalkoisin ääni Antero Mertaranta. Antsa, mitäs sulle nykyään kuuluu ja mitäs puuhia sä täällä puuhailet? No mikäs hyvää, kuuluu tietysti, että tämmöistä työntäytteistähän tämä elämä on ja erittäin vaihtelevasti kaikkea eri hommia tulee tehtyä. Ja täällä mä oon nyt 3. vuotta peräkkäin kuuluttajana. No niin, sulla siis hommia riittää. Salpausselällä kun ollaan, niin mikä on sun ikimuistosi muista täältä? Joo, sitä on kysytty ja tuo on hyvä kysymys. Tietysti mä mietin, että ehkä 89 MM-kisat on yksi hienoimpia kokemuksia. Ihan pelkästään sen takia jo, että me aloitettiin tämmöinen paikallisuuden ura silloin ja tehtiin koko kisojen ajan vuorokaudet ympäriinsä ohjelmaa täällä. Se on sen takia jäänyt hirveästi mieleen, plus että oli kova menestys Suomella. No sitten tietysti Niemisen Tonin esiintymiset, Albert Ville jälkeen 92 täällä on hienoja juttuja. Että kyllä tänne niin kuin joka vuosi on jotain mahtunut semmoista niin kuin mieleenpainuvaa, että tämähän on tämmöinen tapahtuma, jossa niin kuin se viihtyvyys riippuu tietysti paljon myös suomalaisurheilijoiden menestyksestä ja siitähän tässä on aika usein saanut nauttia. Mitä sä yleisölle haluaisit sanoa, että ketä täällä ehdottomasti kannattaa pitää silmällä ja seurata? No nyt mun mielestä ilman muuta kannattaa kyllä seurata suomalaisia maastohiihtäjiä. Eli toisin sanoen meillä on maastohiihdossa selvästi koko ajan mennään eteenpäin, että naisten maajoukkue on pikkusen ehkä notkahtanut tänä vuonna, Kerttu Niskasta, Riitta-Liisa Roposta lukuun ottamatta, Roponahan ei ole nyt täällä. Ja miesten puolella kannattaa ehdottomasti seurata, kyllä mä uskon edelleen Heikkisen Matin, että jos se nyt vihdoinkin saisi ne välineensä kuntoon, niin Mattia kannattaa seurata. Ja sitten totta kai vanha pappa Ahonen, kun hyppää mäestä, niin katsotaan nyt sitten kotimäessä vielä, niin jos siellä olisi vaikka tuttuja tuomareita, niin lyövät 5 metriä lisää sille pituutta. Se on juuri näin. Sut tunnetaan enemmänkin noista selostushommista, mutta jos sut laittaisi haalari hommiin, niin mikä on Santero Mertaran laji täällä? Mä voisin olla hei ehdottomasti Pohjois-Euroopan paras makkaran myyjä. Se on ehdoton tavoite. Pilkki haalareissa mä myisin niin paljon makkaraa, että mä eläisin sillä 1,5 vuotta, sillä rahalla siis, en makkaralla.